Se on morjes. Tällä kertaa mä ajattelin jutella teille vähän näitten härveleitten voimansiirrosta ja eritoten välityksistä. Aika moni on miettinyt siinä kohtaa, kun alkaa rakentaa omaa härveliä, että mitkä välitykset mun pitäisi tähän laittaa. Niin käydään tuossa vähän läpi, että minkälaisia välityksiä ja mihin käyttökohteisiin kannattaa lähteä miettimään. Mut hypätään tuohon koneelle ja aletaan kattelemaan. Eli ensimmäiseksi meidän pitäisi määritellä, minkä kokoinen laite se on. Eli onko se sellainen ihan pieni, tyyliin lapsille ajattavaksi tarkoitettu sellainen joku ihan minimopo tai kevyt polkupyörän apumoottori, vai olisiko joku vähän keskiraskas mikroauto, lämpihamikro, vai joku vähän isompi vielä, eli joku tyyliin kahden aikuisen ajettava joku sohva tai kylpyamme, mikä on sitten vähän raskaampi, niin niillä on pikkasen eri huippunopeus noilla eri moottoreilla. Ja sitten tämä valittava moottori sille koneelle, niin sekin vaikuttaa. Eli olisiko se sellainen pieni joku ruohotrimmerin moottori tai moottorisahan moottori, missä on vaan muutama hevosvoima, vai vähän tehokkaampi joku lumilingon puutarhajyrsimen aggregaatin moottori, vai sitten joku ihan tällaisen päältä ajettavan leikkurin kaksylinterinen isompi paikallismoottori. Niin tässä taulukossa mä oon sit laittanut näköiselle sellaisia suunnilleen tommosia tavoitenopeuksia. Elikkä ihan tuollaisella pienellä päästään kovempiin nopeuksiin kuin jollain isolla kaksipaikkaisella härvelillä. Ja mä nyt en oo yhtään tuollaisia isompia moottoreita siihen tähän vertailu ottanut. Otin tällaiset, mitkä vois hyvinkin löytyä tuolta purettavista laitteista, niin kuin just ruohonleikkureista tai lingosta tai puutarhajyrsimistä, mistä niin moottoreita nyt löytyykään. Mutta nämä nopeudet on sellaisia arvioita, millä voi lähteä niin kuin liikkeelle. Tämä on ehkä sellaiseen sekapiha-ajoon. Ei mitenkään erityisen maastokelpoinen, mutta ei myöskään sitten mitkään hirveän aavikkovaihteet, että lähdetään tuonne pitkään suoraan ajamaan kilometritolkulla ja testaamaan huippunopeuksia, vaan tämä on sellainen sekaajoon puutarhan ympäri huristeluun, niin sellaiset soveltuvat. Tietysti jos aletaan puhua tuolla päälle 80 huippunopeudella, niin siellä ei ihan pientä puutarhaa voikaan ajaa ympäri, että täytyy olla sitten vähän isompaa lääniä. Seuraavaksi, kun tiedetään suunnilleen mikä kokoinen laite, kuinka kovaa sillä voitaisiin ajaa, niin välityksiin laskiessa niin tarvitaan tietää, millaisella rengastuksella me lähdetään liikkeelle. Elikkä käydään mittaamassa ihan fyysisesti, kuinka korkeat ne renkaat on. Ja jos halutaan jotain referenssiarvoja, niin mikroauton pyörät on noin 25 senttiä korkeat. Kottikärryistä löytyy 30-35 senttiä. Ja sitten autorenkaita alkaa löytymään 45 sentistä 60 senttiä sille välille. Ja tietysti onhan noita mönkiä renkaat, mitkä on isompia kuin auton pyörät, mutta toi on nyt semmoinen haarukka. Se valittava moottori, niin
siinä myös vaikuttaa tuohon välitykseen se kierrosnopeusalue. Eli jos on joku moottorisaha tai puutarhatrimmeri, niin niiden toi huipputeho sijoittuu tuonne 10 000 kierroksen hujakoille. Sitten tuommoiset puutarhatrimmerit, kakstahtiset moottorit, tai vähän isommat sellaiset moottorit, niin ne voi olla jossain 6000 kierroksen paikkeilla. Ja sitten ihan perus tällainen ruohonleikkurit, paikallismoottorit, niin niiden kierrokset on rajoitettu tuohon 3600. Ja jotta me saadaan näistä meille käyttökelpoisempia lukuja, niin me tarvitaan muuttaa noi huipputehon kierrokset muotoon kierrosta sekunnissa. Eli nehän kierrosta minuutissa niin jaetaan 60, niin saadaan kierrosta sekunnissa. Eli näin. Sitten me tarvitaan myöskin niiden renkaiden, laskea renkaiden vierintäkehä. Eli kun me tiedetään se halkasia, niin kerrotaan se halkasia piillä, eli noin 3,14. Ja kun me käytetään halkasiana metrejä, niin me saadaan kehän mitaksi myöskin metrejä. Sitten nyt voitaisiin tehdä tällainen mallilaskuharjoitus. Tehdään mikroauto, otetaan siihen tuollainen 4 hevosvoimamoottori. Katsotaan mikroauto, se voi olla vaikka tuollainen mediumikokoinen, niin meidän taulukon mukaan se nopeus on noin 40. Ja sitten katsotaan siitä alapuolelta toi nopeus myös metreinä sekunnissa, eli se on tuommoinen 11,1 metriä sekunnissa. Ja sehän me saatiin, kun jaetaan toi kilometriä tunnissa 3,6, niin se muuttuu metreiksi sekunniksi. Ja laitetaan siihen kottikärryn pyörät, sen halkasia on silloin se 30, ja kehämitta on 0,3 kertaa 3,14, saadaan 0,94 metriä. Kun me tiedetään, että meidän huippunopeus on 11,1 metriä sekunnissa ja kehän mitta on 0,9, niin me kun jaetaan toi 11,1 tuolla 0,94, niin me saadaan tietää, kuinka nopeasti meidän taka-akselin pitää pyöriä, että se menee 40. Ja se on nyt 11,8 kierrosta sekunnissa. Sitten kun me tiedetään, että toi moottori pyörii 60 kierrosta sekunnissa, niin se kun jaetaan tuolla 11,8, niin me saadaan välityssuhteeksi 5,08, eli noin 1:5. Eli se tarkoittaa sitä, että eturatas, jos on vaikka 10-hampainen, niin takaratas pitää olla silloin 5 kertaa se, eli 50-hampainen. Ja meidän käytettävissä olevia näitä ketjuja valmiita, niin jos otetaan tällainen perus keskipakokytkin 10-hampainen, niin siinä todennäköisesti on 4-20 ketjulle sopiva eturatas, joten me joudutaan käyttämään samaa ketjua myös takarattaalle. Ja tuo 50 on lähestulkoon tuon kottikärryn renkaan kokoinen. Eli se pystytään yhdellä vedolla laittamaan, mutta jos halutaan siihen enemmän maavaraa, eli kun me halutaan pienempi takarata siihen, niin me joudutaan laittaa siihen apuakseli.
niin tämä välitys menee niin, että ne ensiövälitys ja toisiovälitys, niin ne kerrotaan keskenään. Eli jos meillä on ensiövälitys 1:2 ja toisiovälitys 1:2, niin meillä on kokonaisvälitys 1:4. Eli kun meidän piti saada 1:5, niin ensiövälitys voi olla vaikka 1:2 ja toisiovälitys 1:2.5. Eli se voi olla vaikka 10 hampaan eturatas ja apuakselilla takaratas on 20 hampainen ja sitten sen apuakselin ensioratas on vaikka 12, niin sitten takaratas on 30. Niin sitten me saadaan kokonaisvälitys 1:5. Ja tämä on aika helppoa noiden ketjujen ja rattaiden kanssa, mutta sitten jos lähdetään vaikka hihnavetoon, aika useasti jossain koneessa on myös hihnavetoja ja niiden välityksiä, jos aletaan miettimään, se hammasmäärä korvataankin niiden halkasijoilla, niiden hihnapyörien. Ja se ei ole se hihnapyörän ulkohalkasija, vaan se suunnilleen hihnan puoliväli, millä syvyydellä se menee siellä urassaan. Eli sitten kun saa ne halkasijat tietoon, niin sitten ne toimii ihan samalla viisiin kuin näiden rattaiden hammasmäärätkin. Et jos on vaikka 20 millin etupyörä ja 50 millinen takapyörä, niin sen hihnavälityssuhde on silloin 20:50, eli 1:2.5. Sitten jos halutaan vielä sekoittaa pakkaa ja ottaa mukaan variaattoriveto, niin variaattorissahan on jatkuvasti muuttuva se välityssuhde, mutta silläkin on rajansa, kuinka paljon se voi muuttua. Esimerkiksi tällainen normaali, mitä löytyy näistä esimerkiksi mikroautokaupoista, niin niiden välityssuhde on, lähtee noin 1:3.5 on se niin kuin pienempään välitys. Ja sitten kun se on täysin auki, niin se on suunnilleen 1:1. Joissain saattaa olla niin, että se eturatas menee pikkasen isommaksi kuin takaratas, niin sitten se on joku 1:0.9. Eli se on niin kuin ylivaihde. Mutta sillä pystytään pikkasen passaamaan sitä huippunopeutta pikkasen isommaksi, koska saadaan sitä välitystä siihen myöskin siihen pienemmän pään niin kuin liikkeelle lähtöön. Mutta siihen me en nyt yhtään sen enempää paneudu. Tässä on varmasti aika paljon sulateltavaa jo nyttekin. Mä laitan tuohon alapuolelle linkin mun verkkokauppaan. Mä laitan sinne tämän Excelin, missä on nämä tiedot, mistä pystyy sitten vähän haarukoimaan ja muokkaamaan sitä sen mukaan, kun itsestään hyvältä tuntuu. Mutta toivottavasti tästä oli teille jotain iloa. Me nähdään taas ensi viikolla. Siihen asti koittakahan pysyä terveenä. Se on moro.